ylivoiman aikana edes alueelle vielä. Kemiläinen, Suomi, Sebastian Repo, josko nyt sitten löytyisi oikea paikka, ja löytyyhän se. Se menee juuri niin kuin sanoin. Sebastian Repo lähettää kiekon maalille ja Emeli Suomi nostaa sitä maalin edustalta sen verran kiekkoa, että, tai ohjaa, että Suomi siirtyy tällä osumalla 1-0 johtoon. Joo, tosiaan mä ensin just sanoin, että jos tässä ei tule maalia, niin saattaa jäädä sellainen huono pelituntuma huonosta yliomasta, mikä menee 5-5, mutta nyt tähän se kumoutuu täysin. Veto siihen, pikku ripari ja siitä maali sisään, ja siellä hölmistyneenä katsoo Höökpäri, mitä tässä oikein tapahtuu. Että no vähän syystäkin, ohjaus, koska Suomi on täysin yksin. Nimenomaan. Häntä on torjuu todella hyvin tuon ensimmäisen ohjauksen, mikä Suomi ohjaa tästä. Mutta tuossa pitäisi boksata ulos Suomi ehdottomasti, niin kuin se on Ruotsin kannalta, että pääsee luistelemaan tuosta välistä. Mut tosi hyvä Emeli Suomen oivallus ja hyvä maali, hyvä Repo. No nyt pääsee sitten Kemiläinen kiekkoon. Kapanen. Kapanen uudestaan. Suomi. Hyvä syöttö keskelle. Jormakkala läpi ja näin laittaa. Jormakka verkot Tötterölle. Siitä on hetki aikaa, kun Pekka Jormakka on viimeksi maajoukkuepaidassa verkkoa vinguttanut ja tekee sen sitten tähän. Suomi kestää, sätkii ja venyy lähes koko erän, ja sitten ensin tässä Emil Larmi näyttää, miten torjutaan, ja sen jälkeen Emeli Suomi pelaa Jormakan läpi ja peli on 2-0 Suomelle. Ampuupa Jormakka. Jormakka kokee tänään kyllä kovia, mutta ei ole hänen urallaan onneksi ensimmäinen kerta. Sitten on paikka Ruotsilla ja tästä syntyy Ruotsin ensimmäinen maali. Hadegaard ampuu ja kaventaa 2-1. Kaunis maali. Pakko kehua ja sanoa, että siinä oli Matti Strömballilla vähän aikaisemmin, ennen kuin tuo maali tuli, niin taas todella energistä, kova puolenvaihto, rohkeet syöttämistä. Siinä vaihtui tavallaan kiekko kentän toiselta puolelta toiselle puolelle muutaman kerran, ja siinähän käy loppujen lopuksi se, että joku jää tuohon tilanteeseen, ja sitten ollaan niin lähellä, ja Ahdekoida, tarkka laukaus. Hän teki tämän tyylisen maali aikaisemminkin tässä turnauksessa, jos mä oikein muistan, niin melkein niin samanlaisen, että Matti Strömball erittäin isossa roolissa tässä maalissa ja tässä vaihdossa ja oikeastaan koko tässä erän alussa. Aivan ylähyllylle laittaa Marcus Hadegaard kiekon. Siinä ei kahta sanaa. Ja niin kuin tuossa äsken todettiin, niin Strömball on ollut hyvä. Todella tarkka laukaus ja aika läheltä pääsee Hadegaard virittämään.